Aivan saatana! Vittu, tuo on Oi helvetti, mikä kala! Perkele! Oi saatanan saatana! Ismolla. Joo, tolla me ollaan saatu kans. No niin. Perkele. Joo, on tämä yli 20 kiloa. No niin, hyvä. Mitä me sanotaan hei? Onneksi olkoon mies tuli ja saama miehi. Perkele. Joo, Ismolla tuli saata. Kyllä sitä kun vastustaa niin kuin sä sanoit, niin sähän vielä tarttuu Joo, tommonen. se palaakin tehdä. Voi herran jumala, nostahan ylös sen. Nosta ylös. Mikä vitun pakko? No niin, kuvataan kohta lisää.